No niin, siitä lähtee meidän ensimmäinen hiihtopäivä Sevettijärven kuuluisan baarin pihasta ja siitä sitten semmoisen poro- ja ruokintapaikan läpi Ailijärvellä ja oliko se Katriinajärvi. Semmoinen reilu 5 tuntia ja noin 13 kilsaa siinä hiihdeltiin ja ensimmäisen päivän reitti päättyi sitten Opukasjärven eteläpäähän, jossa oli mainio leiripaikka. Siellä oli hyvin kuivaa puuta ja hienot olosuhteet telttailulla ja sinne laitettiinkin sitten leiri pystyyn ensimmäisenä iltana. Aika hämärä oli jo kun päästiin. Näyttää olla. Toinen hiihtopäivä lähti sitten käyntiin sieltä Opukasjärven eteläpään telttaleiristä ja siitä sitten Opukasjärven yli ja nokka kohti pohjoista. Siinä oli semmoista heikkoa pulkan jälkeä siellä ja täällä, välillä ei mitään, eli käytännössä tuommoista umpihankihiihtoa, kuitenkin hyvin kantava pohjahan siellä oli 10-15 sentin lumen alla. Siinä oli tämmöinen taukopaikka sitten Iisakkijärven autiotupa, johon tultiin ja pidettiin siinä sellainen 1,5 tunnin tauko, syötiin ja vähän huilattiin ja taidettiin siihen takkaankin tulet laittaa ja oltiin siinä hetki ihan rauhassa. Ja sitten matka jatkui siitä pikkuhiljaa sitten päivän päätavoitteeseen, eli sinne Huikkimajoen autiotuvalle ja aikaahan tässä tosiaan meni, että se oli 17 kilometriä kaikkia ja noin 9 tuntia, että aika väsyneitä miehiä siellä iltahämärissä sitten oli ja lamppuakin piti vähän laittaa otsaan, että nähtiin. Kompassisuunnallahan tuossa paljon mentiin ja välillä kepsistä vähän katsottiin missä oltiin ja oikein kartasta ei kauheasti saanut kiinni, kun oli niin mittakaava iso. Sinne kuitenkin päädyttiin sitten lopulta sinne tuvalle ja kaikki hyvin, pitkä päivä takana.
Mehän oltiin jo etukäteen päätetty panostaa aika vahvasti illallisiin, että on päivällä sitten jotain mitä miettiä, että illalla saa hyvää ruokaa. Tässä on hirvipullia, jotka on sitten uimassa kerma, koskenlaskija, suppilvahvero kastikkeessa ja kyljessä riisiä ja mangokarri, majoneesia ja hyvää ekstra puolukkahilloa. Kyllä maistui. Tuossa 17 kilometriä 9 tunnin hiihdon aikana alkoi jo hieman lanttu himmetä ja siinä alettiin jo katselemaan niitä mittarimadon syömiä koivuja sillä silmällä, että niillä on oma tahto. Syntyi runo, joka tuossa lukee: kuolleiden laakson mustat puut, hämärän ja pimeän rajamailla, koivujen kyljessä hampaat ja suut, on kulkija väsynyt jo mieltä vailla. Idästä tuuli huutaa ja polttaa, kasvoihin kieroja kirjaimiaan. Apuun huudan tuttua kolttaa, semeikka tulee ja pelastaa. No, noista tunnelmista päästiin huomattavasti valoisampaan ilmapiiriin ja fiilikseen, kun nukuttiin yö hyvin ja aamulla syötiinkin sitten aamupalaksi näkkileipää, meijerivoita ja kylmäsavustettua lohta. Siitä lähti päivä kivasti käyntiin. 3. hiihtopäivä lähti liikkeelle Huikkimäjoen tuvalta ja päämäärä oli Saarajärven autiotupa. Siinä päästiin kiinni taas siihen hiihtoreittiin, joka oli merkattu sinisillä rasteilla. Kelkan jälkeä oli kyllä aluksi, mutta kyllä se sitten hävisi kokonaan siinä ja kepsiä ja karttaa vertailemalla sitten löydettiin eteenpäin. Aikaa se tietysti otti, mutta perille päästiin ja Saarajärven tupa siellä odotti sitten meitä 12 kilometriä 5,5 tunnin hiihdon jälkeen.
Siinä on sitten Saarijärven tuolla hirve ulkofilettä paistumassa, että saatiin joka kaverille 2 kunnon pihviä ja siinä on sitten vieressä lisukkeena niin paria eri majoneesia, mangokarria ja mikä chiliaioli ja sitten tommonen hyvä puolukkahillo taas keellapo retkiruokaa. Ja Lapissa kun ollaan, niin pitihän sitä saada voissa paistettua leipäjuustoa ja kylmää lakkahilloa. Jälkiruuaksi kahvia toki myös. Neljäs hiihtopäivä lähti sieltä Saarijärven autiotuvalta ja vähän ennen meidän lähtöä tuosta meni kelkkasafari kohti pohjoista, joten sinnehän sitten mentiin tuoreelle kelkanjäljelle, joka nyt ei ollut ihan niin hyvä hiihtää kuin voisi kuvitella, eli se ei oikein luistanut ja oli semmoinen kohtuu märkä keli. Taidettiin laittaa antiaissiakin siinä suksen pohjiin, mutta sinne tultiin Suomasjärven eteläpäähän ja tuvalle 4,5 tuntia ja 11 kilsaa oli päivän hiihto. Suomasjärven autiotuvallakin herkuteltiin monella ruualla. Tässä kulassia, jossa oli lihaa, paprikaa, tomaattia, perunaa ja mitä kaikkea siellä olikaan. Ja aivan mahtava semmoinen sopiva potku, joka tuli luomupaprika mausteesta. Kyllä maistui. Sen lisäksi sitten laitettiin nuotioon uuniperunoita foliossa puoleksi tunniksi kypsymään, että vähän käänneltiin siinä ja siellä ne pikkuhiljaa valmistui ja sitten nyytit kannettiin sisälle ja laitettiin auki ja halki ja niihin laitettiin sitten sisälle voita ja savumaldon suolaa ja vierelle sitten kraavattua merilohta ihan merisuolalla ja sokerilla kraavattua ja tähän oli säästetty hiukan vielä kylmää oluttakin sitten kannettu tuonne asti, niin olihan tuo nyt melkoinen juhlaillallinen siinä kohtaa.
Pilkkivehkeet oli kannettu mukana ja hyvät syötit. Suuri toivein ensimmäistä reikää kairaamaan ja taidettiin niitä tehdä siinä parikymmentä noita reikiä tuohon Suomasjärven lahdelle, mutta ei sieltä tullut kyllä sinttiä eikä nykyä, että ihan meni pilkkimisestä nauttimiseksi ja onneksi me oli kalaa kuitenkin mukana, ettei nyt ihan kalatta oltu siellä reissussa. Mehän pidettiin tuossa lepopäivä sitten 4 hiihtopäivän jälkeen tuossa Suomasvaaran autiotuvalla ja se päivä meni pilkkimisen, lepäämisen merkeissä ja yksi kaveri siinä kävi huiputtamassa tuolta Suomasvaaran ja muut sitten vahdittiin räystään alla, että kaikki menee hyvin ja oltiin valmiina auttamaan, jos siinä jotain sattuisi, mutta sehän meni hyvin. Ei se tainnut kestää kuin 3 varttia se reissu sinne huipulle ja takaisin. Nyt tuli kelit. Nyt tuli kelit. Edellisenä päivänä alkanut sade sävytti tämän viimeisen hiihtopäivän tunnelmia. Lisäksi oli tuuli noussut noin 20 metriä sekunnissa ja se puhalsi päin naamaa vasta tuulta. 5 tuntia ja 14 kilsaa hiihdettiin Pulmankijärvelle ja lopuksi vielä päätettiin kiertää tuolta Vaaran kautta. Sieltä aukesi aivan huikeat paisemat sinne Pulmankijärven laaksoon. Lasku oli kyllä haastava, varsinkin niillä, joilla oli pitkät sukset. Se oli todella jyrkkää, siinä oli heinääkään ja tustavia poroille kaiken lisäksi. Olipahan mielenkiintoinen lopetus, mutta ainahan se viimeinen maili on se vaikein maili.
Niin, sitä sitten päästiin Pulmankin kylälle ja Terässillan kautta joen yli, joka oli vähän jo sulapaikotelle, ja me oltiin tuolta vuokrattu semmoinen omakotitalo, jossa oli aivan huikea sauna, niin hyvät löydyt, että harvoin on kokenut sellaisia. Ja hommattiin se meidän asuntoautokin tuonne ja vähän kylältä ruokaa siihen saunottiin ja nukuttiin hyvin. Ja kohti seuraavia haasteita sitten aamulla, eli meillä oli vielä ohjelmaa retkellä, ei suksien kanssa, mutta muuten oli nimittäin Pulmankijärven jäällä sen verran vettä, että ei enää lähdetty hiihtämään viimeistä lekiä. Me nimittäin päätettiin lähteä käymään Jäämeren rannalla, ja se mikä meitä veti siellä puoleensa oli tietysti se Jäämeri itse, mutta kuningasrapu. Ainakaan itse en ollut aikaisemmin sitä syönyt, ja Pykeijän kylä oli paikka, josta löytyi bistro, josta sitä sai, ja sinnehän me lähdettiin sitten ajelemaan Nuorgamista, jossa meillä oli se edellisen yön majoitus. Täytyy sanoa, että kannatti lähteä ja suosittelen maisemat, jotain ihan muuta mitä on missään nähnyt, ja se kuningasrapu ja alkuruuat, niin todella herkullista.